Toinen korintolaiskirja, luku 13. Ja tämä on tosi tärkeää tänä aikana, koska me ollaan kaikki, kaikki varmasti täälläkin olevat. Me olemme koetuksien keskellä. Me eletään koetuksien ajakaudessa ja aikakaudet koettelevat meitä. Vihollinen kiusaa meitä, mutta sekin on Jumalan sallima koetus, jos me haluamme elää puhdasta ja pyhää elämää. Ja sen takia on äärettömän tärkeää, että me opimme äh, tutkimaan itseämme, äh, Aina oikealla hetkellä. Paavali joutui tämmöiseen tilanteeseen, että korintolaiset epäilivät, että onko hän ollenkaan edes Jumalan mies. Täällä hän kirjoittaa korintolaisille näin. Toinen kirja korintolaisille, luku 13 ja 3. Koska te etsitte to, etsit todistetta siitä, että minussa puhuu Kristus, joka ei ole heikko teitä kohtaan, vaan on teissä voimallinen. Ajatelkaa. Paavaliakin, joka kirjoitti näitä kirjeitä, ja niin häntäkin epäiltiin. Eli aina on ollut sellaisia ajakausia, joissa ihmiset eivät katso omaan sydämeensä, eivät katso itseään, vaan katsoo muualle ja tutki, tutkivat muita, arvostelee muita, kritisoi muita, etsii muista, muista ihmisistä vikoja. Ja, ja sen tähden Paavali tässä voimakkaasti joutuu puuttumaan ja hän ikään kuin loppukaneettina tuomaan, vielä näitä ajatuksia. Sillä vaikka hänet ristiin naulittiin, kun hän oli heikko, elää hän kuitenkin Jumalan voimasta. hän mekin hänessä heikot, mutta elämme hänen kanssaan Jumalan voimasta teitä kohtaan. Me olemme Kristuksessa heikot. Jos sä elät täynnä pyhää henkeä, jos Jumalan voima lepää sun ylläsi, niin sä oot lihassa heikko. Sä tiedät olevasi avuton, sä tiedät olevasi heikko, sä, sä et enää yritäkään omalla voimallasi pärjätä, vaan sinusta on tullut riippuvainen. Sinusta on tullut lapsen kaltainen. Taivasten valtakunta on lasten kaltainen. Lapset on riippuvaisia, lapset on avuttomia itsessään, lapset pysyy lähellä vanhempiaan, koska ne tietää, että ne pärjää ilman. Aivan samalla lailla on meidänkin kohdalla. Me emme pärjää ilman Jeesusta, me tiedämme sen. Paavali viittaa tähän näin, että me elämme hänen kanssaan Jumalan voimasta teitä kohtaan. Me elämme Jumalan voimasta. Jumalan voima pitää meitä yllä. Jos sä olet heikko, jos sut on tehty heikoksi, niin sinulle, sinun elämäsi virtaa Jumalan voima. Ja, ja tämä on se paradoksi, tämmöinen kummallisuus tässä uskon elämässä, että Paavali joutui tämän kokemaan, hän joutui kokemaan sitä, että hänelle annettiin lihaan pistin saatanan enkeli rusikoimaan häntä. Monet ovat yrittäneet selittää tätä, että mitä tarkoittaa, että saatanan enkeli rusikoi Paavalia. Mutta mitä mieltä olette? mitä tarkoittaa rusikoiminen? Minun mielestäni se tarkoittaa sitä, että joku lyö sua, eikö vaan? Paavali joutui kokemaan, hän joutui kokemaan demonisia hyökkäyksiä, niin hän olisi pysynyt heikkona lihassa ja hän oppi mielistymään näihin taisteluihin. Ja hän sanoikin, että mä olen mielistynyt heikkouteen, pahoinpitelyihin, hätään, vainoihin, ahdistuksiin. Kristuksen tähden, sillä kun olen heikko, silloin minä olen vahva. Tämä on se kummallisuus tässä uskon elämässä, että me ulkonaisesti meistä tehdään heikkoja, jotta meidän henkemme olisi vahva. Ja Paavali yrittää tässä tuoda tätä korintolaisille ja sanoa e, tätä asiaa ja täsmentää vielä, että koetelkaa korintolaiset, koetelkaa itseänne. Oletteko uskossa? Tutkikaa itseänne vai ettekö tunne itseänne, että Jeesus Kristus on teissä, ellei niin ette kestä koetusta. Ja hän vielä jatkaa täällä ja sanoo näin, että minä toivon teidän tulevan tuntemaan, että me emme ole niitä, jotka eivät koetusta kestä. Toinen käännös sanoo Paavallista tässä näin, että, että me olemme kestäneet kaikki koetukset. Me olemme kestäneet. Ja hän aikaisemmin vielä täällä kertookin luvussa 11, mitä kaikkia koetuksia hän joutui kestämään, jotta hän olisi pysynyt heikkona ja riippuvaisena. Ja tämä on tosi vaikea asia tämän ajan ihmiselle, koska me ollaan totuttu katsomaan. Te tiedätte, tämä on selfien ajakautta. Kaikki haluaa olla kauniita ja, ja, ja komeita. Ja, ja, tämä on punttisalien ajakautta. Ei siinä ole mitään, mitään väärää. Mäkin treenaan ja pidän, pidän, lihaksia kunnossa. Ei siinä ole mitään, mutta kaikessa näissä voidaan mennä liian pitkälle. otko samaa mieltä? Ja se saa aikaan sen, että ihminen ei uskalla olla hei. Vaan, vaan nyt pitäisi olla vahva. Ja, ja tässä tulee tämä ristiriita juuri tavallaan maailman ja, ja hengellisyyden välillä. Uskovat joutuu painimaan tämän välillä koko aika ja, ja, ja ristiriita tilanteessa elämää. Tämä on mielenkiintoinen tämä jae. Viisi, täällä sanotaan näin, koetelkaa itseänne. Se sana on Piratso, kreikan kielellä se viittaa viholliselta tulevaan kiusaukseen. Eli tämä koettelu viittaa tässä siihen, että, että koetelkaa itseäni, millä tavalla te olette kestäneet ne koetukset, jotka tulee viholliselta. Millä tavalla te olette kestäneet erilaisissa kiusauksissa. Tähän ei tarkoita ollenkaan sitä, että ahaa, mun pitää koetella itseäni, kestänkö mä kiusauksen. Lähdenpä tästä nyt laulamaan karaokea, jomaan pari kaljaa ja katsomaan, että kestänkö mä kiusauksen. Siitä ei ole kysymys. Siitä ei ole kysymys. Kysymys on siitä, että Ihminen tiedostaa, Paavali kehotti korintolaisia tiedostamaan sen, kuinka olette kestäneet ne kiusaukset silloin, kun tulee vihollinen ja, ja aiheuttaa ongelmia lähimmäisten kautta, erilaisten ihmisten kautta. Tai Paavalle tuli suoraan tämä, tämä satana enkeli rusikoimaan häntä. Ja hän sanoi, että minä olen kestänyt nämä, mutta korintolaiset, koetelkaa itseänne, oletteko kestäneet kiusaukset. Hän käyttää kahta sanaa. Ensinnä...